No niin, nyt menee tää Morenatsu speedrun. Skip window. Me ei skipata. Tässä on sääntöjä, ei saa skipata. Tai ei saa käyttää mitään tallennusjuttuja. Message speed on fast. Automessage on ihan turha siis. Katsotaan. Okei, start. Ja tietenkin, koska tää on speedrun, niin kaikista paras juttu on pistää lyhyt nimi. Ei vaikka niinku piste vaan. Tai sitten voisi pistää vain yksittäisen kirjaimen. Piste Nishimura. Mitä? Pois. Piste. Ei vaan piste pilkku. Okei. Okay. Your name is. Ja nyt, nyt se lähtee NYT nyt. Mä voin painaa välillä liikin. Moi. Jos mä painan näitä molempia, se menee varmaan aika äkkiä. Taas eka speedrunni tästä. Mitä kukaan on ikinä tehnyt, että on automaattisesti niinku maailmanennätys. Okei, ja kohta tulee valinta, ja jos mun pitäisi tietää, että mikä niinku vaihtoehto on niinku oikea, tai kaikista nopein. Pistän auton päälle, ja se varmaan menee kans vähän nopeampaa. Please! Tai sitten ei. Okei, se ei vaikuta nähtyäs mitään. Mä en oo oikein treenannut. Tää menee vaan sen perusteella, mitä mä ajattelin, että tää voisi olla nopea. Go faster. Faster! Okei, tästä tulee kyllä aika nopeasti sormet kipeäksi. Okei, mä menin vissiin Torahikon viereen. Voi paska, ei saa yhtään mitään. Okei, mä olen Torahikon vieressä. Kuvitellaan, nyt leikitään, että se on jotenkin nopea, ellei edes tuu kohta se valinta. Vai menikö mä sittenkin Juitsin viereen? Vittu, en mä tiedä. Hups. Okei, tää on hyvä speedrun. Nyt jos me ränkytetään nopeasti, tää menee vielä nopeammin niinku... So fast! Oliko se siinä jo? Oli. Ainakin stiikkeiden viereen mä menin, koska se meni niin vitun äkkiä. Oh no! Maailman ennätys!